ja tervetuloa tänne meidän maagisen rentoutumisen tapaamiselle. Eli tänään me yritän saada sua rentoutumaan vähän sellaisilla normaalista poikkeavilla tavoilla, jos se sopisi sulle. Olisiko se ok? Olisiko se ok? Olisiko se ok? Ihanaa kuulla. Eli ihan ekana mulla on tässä tällaisia maagisia tippoja. Kyllä me voitais vähän saada sulle sellaista rennompaa oloa. Laittelen näitä sun kasvoille kohta, jos on ok. Okei. Eli sula silmät, niin mä laitan tästä vähän sulla. Eli näiden tippojen tarkoitus on siis ihan vaan rentouttaa sua ja tuoda sellaista rauhallista oloa erityisesti tähän kasvojen alueelle. Eli rentouta sun kasvolihakset ja anna tän mun laittaman seerumin lämmittää sun poskia. Älä pelkää rentoutumista, koska sulla ei ole nyt kiire mihinkään. Sulla on nyt aikaa. Sä otat nyt aikaa itsellesi ja annat itselle sen mahdollisuuden vaan rentoutua. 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 Mä vähän levittelen tätä seerumia tähän sun naamalle, että varmasti saadaan veri kiertämään ja lämmin olo siihen poskille ja lihakset ihan rennoiksi. Nyt ei tarvii esittää mitään, nyt ei tarvii hymyillä, eikä nyt tarvii mitenkään nostaa kulmakarvoja tai jäykistää otsaa tai leukoja. Annat kaiken sun kasvoilla vaan laskeutua ja rentoutua ja asettua aloilleen, okei? Seuraavaksi mulla on tässä pinsetit. Ja mä voisin tehdä ihan sellaista pahan ja negatiivisen energian nyppimistä. Eli jos on sulle ok, niin mä tästä sun kasvoilta ja mielestä nypin näillä pinseteillä. Yksitellen tällaisia pieniä, joita ei oikein näe edes silmällä, tällaisia pieniä murusia negatiivista energiaa ja negatiivisia ajatuksia, jotta me saadaan sun kasvojen lisäksi sun mieli rentoutettua ja rauhoitettua tällaista möröistä, jotka sun aivoissa saattaa ehkä riehua ja myllertää. Me ei anneta niille tilaa, vaan me nypitään ne heti alkuun pois, jotta sulle loppusessio on sitten pelkkiä positiivisia tai vähintään neutraaleja
ajatuksia ja tunteita täynnä, okei? Eli mä aloitan tästä ihan varovasti. Mä en tökkäse sua silmään vahingossa. Tässä näetkö tällainen aivan pieni murunen tällaista negatiivista energiaa. Ja me laitetaan se pois. Me ei tarvita sitä. Jatketaan täältä, otetaan tosta. Kaikki tällaiset pienet surun ja vihan ja jos sulla on kenties jotain pahoja ajatuksia sua itseäsi kohtaan, niin ne lähtee nyt, koska niitä me ei tarvita. Sä ansaitset olla vapaa pahoista ajatuksista. Mä nyppäsen täältä, mä löysin tällaisen itseinhon ajatuksen. Laitetaan se pois. Katos mikä täältä löytyy. Täältä löytyy stressi. Otan stressikin pois, sä et tarvii sitä nyt. Kaikki pahat ajatukset vaan pois. Okei, täällä on nyt joku iso sotku täällä. Mä en nyt oikein saa näillä pinseteillä sitä pois. Me tehdään nyt sillä tavalla, että mä otan tästä tällaisen puutikun, jolla mä alan vähän selvittelemään tätä sotkua täällä. Koska me ei haluta tällaisia ajatussotkuja sulle nyt. Ne jää tänne taustalle muuten pyörimään ja sitten rentoutuminen voi totta kai olla vaikeampaa. Eli mä ihan varovasti täältä otan tällä puutikulla. Varon koskettamasta noita hyviä ajatuksia tuolla. Joo, tällä tää lähteekin hyvin. Eli mä täältä ihan selvittelen tätä sotkua ja sä voit ihan olla siinä paikallaan ja antaa mun vaan selvittää tän. Nyt ei oo nimittäin aika murehtia tätä täällä. Sulla on ehkä joku iso murhe tai huoli tai stressin aihe täällä. Mutta sä et nyt anna sille tilaa. Sä nyt annat itsellesi tilaa ja niille positiivisille ajatuksille tilaa, koska tällaiset vie tosi helposti sen rentoutumisen ihan mahdottomaksi. Ja me otetaan sen takia täältä näin sitä selväksi. Ja nyt se onkin vähän selvempi, niin katsotaan, jos mä nyt saisin sitä noilla pinseteillä sieltä vähän niinku kokonaan pois. No niin, nyt se lähtikin. Tosi iso tämmönen. Joku murheenkryyni täällä. Sellaisia ei tarvita. Laitetaan se pois ja sä ehdit murehtia siitä joskus myöhemminkin, jos sun edes tarvii. Kaikki asiat oikeasti selviää ja sun ei tarvi nyt murehtia mistään. Ei yhtään mistään. Annat vaan nyt mielenkin rentoutua ja jätät kaiken pahan pois ja sinne sivuun. Ainakin nyt täks hetkeksi. Okei. Eli nyt kun sun mielikin on puhdistettu niistä negatiivisista ajatuksista, sun kasvot pitäisi olla todella rennot, jos sä oot tässä ajassa vahingossa jäykistänyt tai muuten sun kasvoilla on tullut jotain kireyttä, niin anna nyt niitten taas rentoutua ja anna kulmakarvojen taas laskeutua. Silmien ehkä sulkeutua, jos haluat niin. Älä jäykistä poskia, äläkä hymyillä, koska nyt voit olla täysin rentona. Yritä pitää kasvot mahdollisimman rentoina koko tämän session ajan, mutta jos välillä jäykistyy lihakset kasvoilla uudestaan, niin se ei haittaa. Sitten vaan, kun sä huomaat sen, niin anna taas kasvojen laskeutua sille paikalle ja siihen rentoon tunteeseen, missä niiden kuuluisi olla. Okei. Eli sit meillä on tosiaan tässä seuraavaksi tällaisia pieniä timantteja.
Niitä on todella paljon eri värisiä. Siellä on esimerkiksi pinkkiä tuossa noin. Tuolla on mustaa. Ja täällä on esimerkiksi keltaista ja sinistä. Niitä on paljon eri värisiä. Ja tiedätkö sä, mitä nämä timantit on? Nämä timantit edustaa rentoutumista ja sellaista rauhallisuuden tunnetta. Ja mä oon aina mun asiakkaille laittanut näitä timantteja ihan niin kuin ihoa vasten ja siitä sitten ihoa myöten ja ihon läpi. Se rentoutuminen menee sitten ihan niin kuin aivoihin asti. Eli jos sä haluat, niin me voitais sullekin laittaa tästä näitä timantteja ihan tähän sun kasvoille, koska sulla on muutenkin nyt näyttää olevan vähän vaikeuksia rentouttaa kasvojen lihaksia. Niin näiden avulla saadaan sekä ne lihakset täysin rennoksi. Ja sen lisäksi me saadaan sun aivoihin myös semmonen hiljaisuus. Semmonen rauhallinen tunne, että kaikki on hyvin, kaikki järjestyy. Ja nää tosiaan, näiden värillä ei oo niinkun, värit ei oikeastaan edusta mitään eri niinkun asioita, mutta sä saat kuitenkin nyt siitä valita, että minkä värin sä haluaisit. Minkä värin sä haluaisit. Jos sulla on silmät kiinni, niin mä voin luetella mitä tässä on. Eli tässä on punaista, tällaista kullan väristä, violettia, pinkkiä, sinistä, valkoista, mustaa, sitten tällaista ruusukulta, ja sitten tässä on vähän vielä tommonen tummempi pinkki ja sitten tommonen baby blue, ja on siellä vähän vihreätäkin. Eli mikä väri olisi semmonen, minkä sä haluaisit näistä? Okei. Niin sitten mä otan tosiaan noita pinseteillä täältä tällaisen timantin yksitellen ja sitten aletaan laittaa niitä tahan sun kasvoille. Eli tässä mulla on tämmönen pieni timantti. Mä laitan sen sulle tänne poskelle noin. Laitetaan toinen vielä tänne toiselle puolelle. Tänne näin. Ja saisinko mä vielä vähän laittaa näitä tonne sun otsaan. Se on tärkeää muistaa pitää otsakin rentona. Plus totta kai sun aivot on sen takana, niin se on tärkeää, että sinnekin laitetaan näitä timantteja, jotta välittyy suoraan siitä sitten aivoihin se rentous. Laittelen sulle tänne, tonne vähän sen, tonne. Noin. Näin. Olisiko nyt hyvä? Joo. Sillä aikaa kun me odotetaan, että noi timantit alkaa sun kasvoilla vaikuttamaan, niin mä mietin, että haluaisitko sä, että mä tekisin sulle pienen tällaisen hieronnan. Eli mä voisin tästä ottaa ihan tästä poskista ja leuoista. Ja varovasti tästä näin näitä leukoja erityisesti täältä hieroa, että tulee semmonen rentous sinnekin. Ja ehkä tää sitten voisi auttaa, että jos sulla on tapana nukkuessa purra hampaita yhteen, mulla itselläni on semmonen tapa välillä. Jos tällä vähän ehkäistä sitä, koska se on kyllä tosi kipeä sitten.
aamulla, jos on hampaat ollut ihan niinku jäykkänä ja tässä purema-asennossa koko yön, niin ei oo kiva. Ja täällä vähän ehkäistä sitä ja sit mä voisin tänne ohimoille tästä siirtyä. Hierotaan tästä vähän näitä ohimoita ja vähän niin kuin jos saatais tälläkin rentoutettua täältäkin. Vähän siirrän sun hiuksia tästä. Noin, eli täältä varovasti hierotaan näin. Sitten mä varovasti täältä otsasta vielä pikkasen hieron. Varon näitä timantteja, että ne nyt ei irtoa. Näin. Ihan vähän tästä nenän varresta vielä. Nenän varresta. Näin. Nyt sun kasvot tuntuukin todella paljon rennommilta ja verrattuna mitä ne oli hetki sitten. Sulla kun on tällaiset pitkät tuuheat hiukset, niin mä voisin ehkä vähän niitä kosketella tässä myös. Ja mulla olisi niihinkin sellainen maaginen öljy, joka sitten menee tonne päänahkaan asti. Sieltä sitten imeytyy siihen siis päänahkaan ja sitä kautta myös niin kuin aivoihin. Niin olisiko ok, jos mä ensin vähän voisin ehkä harjailla sun hiuksia ja sen jälkeen tehdä pienen päähieronnan. Ja jos mä sitten laittaisin sitä maagista öljyä sulle näihin hiuksiin, niin olisiko tämmönen suunnitelma ok? Ihana kuulla. Ja niin mulla on tässä tämmönen hiusharja. Älä huoli, tätä ei oo muut käyttänyt. Tää on ihan sua varten. Niin mä täällä tosiaan vähän aloitan harjailemaan täältä. Sulla on kyllä todella kauniit hiukset. Okei, joskohan sulla on nyt vähän suoremmat hiukset. Ettei oo enää sellaisia isoja takkuja ja sekasotkuja siellä. Eli nyt mä voisin sit vähän hieroa sun päänahkaa ja valmistella sitä meidän öljyä varten. Eli mä täältä ihan tälleen käsillä täältä hiusten lomasta vähän hieron tätä päänahkaa, että se vähän niin kuin
rentoutuisi ja veri alkaisi sielläkin kiertää vähän paremmin. Toi meidän maaginen hiusöljy toimii tosiaan siis lämpimällä iholla ja lämpimiin hiuksiin, niin tällä sit vähän valmistellaan sitä siihen. Sulla on kyllä todella silkkiset nämä hiukset. Olisiko sulle ok, jos mä vähän tällä puutikulla hieroisin? Olisiko se ok, jos mä puutikulla vähän hieroisin sun päänahkaa? Okei. Ihan varovasti, tää ei oo terävä, niin ei tarvii huolehtia. Varovasti täältä tällä. Tällaisia jäykän olosia kohtia hieron täältä. Joo, nyt me voitais laittaa tätä hiusöljyä sitten. Tää on tosiaan kauran tuoksuista. Tää on tällaisessa tavallisessa purkissa, mutta se on vain hämäyksen vuoksi, koska tää on tosiaan maagista hiusöljyä. Ja ihan muutamakin pisara riittää rentouttamaan ja tuomaan sellaista niin kuin uneliasta ja rentoa ja rauhallista oloa niin tänne fyysisesti päänahkaan kuin myös sitten sinne sen sisälle. Eli tässä on tällainen pumppu, niin mä tällä pumpulla vähän sen tänne pumppaan tätä hiusöljyä. Näin. Sitten jos sulla on ok, niin mä voisin vähän niin kuin hieroa tän öljyn tänne päänahkaan ja hiuksiin, olisiko se ok? Ihanaa. Eli mä tästä ihan tälleen rauhallisesti hieron tän öljyn, että se varmasti vaikuttaa, että se ei jää liian tähän niin sanotusti pinnalle. Joskohan se nyt imeytyy tarpeeksi. Sitten meillä on tässä tällainen, mikä tän nimi nyt on, onko tää päävispilä? Mutta ei varmaan yllätä, kun mä sanon, että tääkään ei ole ihan perinteinen päävispilä, että tää on tällainen, joka, siis jos sä et ole ennen käyttänyt päävispilää, niin tää laitetaan siis tähän päälle ja sitten nämä piikit niin kuin hieroo sitä. Mutta tosiaan tää meidän maaginen päävispilä lähettää näistä niin sanotuista piikeistään sellaisia aaltoja sun kehon läpi sekä niin kuin ihon pinnalta ja ihoa pitkin, mutta myös hermostoa pitkin ihan sun varpaan kärkiin ja sormenpäihin, mutta myös ihan sun kasvoille ja niin kuin kroppaan ja ihan niin kuin joka puolelle sellaista rentoutumisen niin kuin sellaista niin kuin aaltoa. Eli olisiko ok, jos mä tätä vähän käyttäisin tähän sun päänahkaan? Ihana kuulla. Näin.
Näin, eli mä tästä ihan tälleen varovasti liikuttelen tätä. Sulle saattaa tulla sellaisia pieniä kylmiä väreitä tästä. Se on aivan normaalia. Tällä me tosiaan sitten saadaan rentous ihan sun niin kuin varpaan kärkiin ja sormenpäihin asti, jotta nekään ei jää sitten rentouttamatta. Ja ne kylmät väreet sit tosiaan on vaan se aalto, joka kulkee sun vartalon läpi ihan joka paikkaan. Ja se on tosiaan siis aivan normaalia, että ei tarvi säikähtää. Näin. Suosittelen kyllä hommaamaan itsellekin tällaisen ihan joko sellaisen perinteisen päävispilän tai sitten tällaisen maagisen. Mä rentouttaa ihan huolimatta oliko siinä taikaa vai ei. Sitten meidän viimeisenä hommana mä otan vielä tällaisen taskulampun. Ja vähän niin kuin katon tosta sun ikään kuin silmien läpi sun aivoihin ja mieleen, että onko sinne tullut sellaista rentoutumista, että onnistuttiinko me tässä meidän tapaamisessa nyt ollenkaan. Eli mä laitan tästä tän taskulampun päälle. Ja katon ihan tänne varovasti, että en häikäise sua ihan ja sokaise tähän meidän session lopuksi tästä varovasti. Joo, eli kyllä se mun mielestä näyttäisi nyt siltä, että me ollaan onnistuttu. Eli siellä on ihan semmonen rento tunnelma ja ei oo mitään liian isoja tommosia huolia tai stressin aiheita siellä, että se on aivan normaalia, että pieniä sellaisia löytyy silloinkin kun on rentona. Että kaikille se ei ole niin kuin mahdollista päästä ihan 100% niistä eroon, mutta se on tärkeintä, että on sellainen olo, että pystyy kuitenkin nyt vaikka nukahtamaan tai ylipäätään jää sellainen olo, että siellä on muitakin kuin vain niitä negatiivisia ajatuksia. Että se on tärkeintä, että mieli on mahdollisimman rennossa tilassa. Ja kyllä mä sanoisin, että me ollaan aika hyvin onnistuttu ja sä todella hyvin kyllä selvisit tästä meidän tapaamisesta. Että olit kyllä yksi mun parhaita asiakkaita ehdottomasti, että ei ollut mitään ongelmaa. Ja mä toivon, että me nähdään pian uudestaan. Kiitos, että kävit täällä ja muista, että sä voit tulla milloin tahansa uudestaan. Jotta sitten kun niitä murheenkryynejä tulee lisää, niin voidaan ne ottaa taas pois ja vähän rentouttaa sua jatkossakin. Koska musta on ihana nähdä, miten asiakas rentoutuu ja pikkuhiljaa uskaltaa antaa itselleen sen oman tilan ja sen oman hetken. Jättää ne kaikki pahat ajatukset sivuun ja mä oon täällä sua varten. Kiitos vielä kerran kun kävit ja jos alat nukkua nyt, niin hyvää yötä. Ja PS, muista tilata mun kanava, jos tykkäsit videosta.